No niin, mä ostan miehelläni tämmönen rohdon silmätippa. Elikkäs näitten pitäisi jotain hyvin virkistäviä olla ja tälleen. Montos näitä laitetaan? Kaksi. Joo. No, kokeillaan sitä. Vähän kirvelee. Ihan saippua silmässä. Toinen vielä. Viskää kameran, mennään sitten yhteen. Vas silmä. Ja tuli kolme vissiin. Kohtaa ota silmi, niin... Viisi kautta viisi.